Mä oon Päivi, 44-vuotias maastopyöräilyn harrastaja ja lajia mä oon harrastanut 3 vuotta. Mun ensimmäinen pyörä oli Conan Big Honcho, jäykkäperä, mikä tarkoittaa sitä, että siinä on joustoa pyörän etuhaarukassa, mutta takana ei. Hyvä pyörä aloittelijalle tietysti riippuu siitä, mitä sä haluat sen pyörän kanssa, millaista ajoa sä haluat sillä tehdä. Tuommoinen aloittelijana toi jäykkäperä oli mulle tosi hyvä, mutta jos haluaisi aloitella ja mennä vaikka raffimpaan maastoon, niin sit voisi siinä olla enemmän ominaisuuksia, mutta niitä ei ehkä kannata itse pähkiä, vaan kannattaa ehkä kääntyä ammattilaisten puoleen. Mennä pyöräliikkeeseen ja kertoa, mitä haluaa tehdä, niin he osaa kyllä auttaa. Eniten itse pidän maastopyöräilystä, poluilla menemisestä ja viime aikoina olen innostunut myös bikeparkeista. Mun peruslenkki lähtee yleensä tuosta kotiovelta ja suunnittelen sen siten, että siinä on mahdollisimman paljon metsäpolkuja ja yleensä se on joku semmoinen 10 kilsaa ja tosiaan siihen aikaan menee 40 minuuttia - tunti riippuen lenkin vaativuudesta. Polkuja löytää ihan vaan menevällä metsään. Siellä on paljon kuntopolkuja ja retkeilijöille suunnattuja polkuja ja sitten semmoisia voi löytää ihan luonnosta. Meillä on esimerkiksi meidän lähimaastoissa peurapolkuja. Kun mä lähden mun perusmetsälenkille, niin mulla on jalassa pyöräilykengät, mulla on päässä tietysti kypärä, mulla on ajolasit, mulla on ajohanskat ja mulla on pyöräilyyn sopivaa vaatetusta ja polvisuojat. Jos haluaa aloittaa maastopyöräilyn ja vaikka perehtyä, että mitä kaikkea sillä maastopyöräilyllä voi tehdä, niin interwebbi on täynnä materiaalia aiheen ympäriltä. Sieltä on helppo tutustua ja sitten tietysti tarvii sen pyörän ja pyörä alle ja metsään kokeilemaan. Maastopyöräilyyn tämmöisiä harrasteryhmiä löytää hyvin esimerkiksi Facebookista, alueellisista ryhmistä ja myös jos haluaa bikeparkkiin esimerkiksi mennä ja varata sieltä itselleen ihan valmennusta, niin sitä suosittelen itse lämpimästi. Eniten mä ajan mun armaan aviomieheni kanssa ja sitten meillä on muitakin ystäviä, kenen kanssa tulee ajeltua ja tietysti laji on siitä mukavaa, että sen kautta myös tutustuu koko aika lisää uusia ihmisiä, kenen kanssa pääsee sitten poluille tai bikeparkkiin. Mun mielestä maastopyöräilyssä parasta on se, että sitä voi harrastaa luonnossa liikkuen yksin tai hyvien ystävien kanssa. Siinä saa ajatuksia tuuletettua, palautuu arjen muista haasteista ja tietysti kunto kasvaa samalla. Siinä pystyy sopivasti haluamallaan tavalla aina itseään haastamaan ja kokee jatkuvasti onnistumisia. Bikeparkit on paikkoja, jossa mennään laskettelurinteitä hissillä ylös, joko ankkuri- tai gondolilla pyörän kanssa ja sitten tullaan painovoimalla alas pyörälle soveltuvia rakennettuja polkuja pitkin. Ja siellä poluilla voi olla hyppyjä, droppeja, erilaisia eri tasoisia haastavia esteitä. Vaikka kuulostaisi hurjalta, bikeparkkiin uskaltaa ja kannattaa lähteä. Sitä kannattaa ajatella samalla tavalla kuin laskettelu, että siellä voi tulla niin hiljaa tai kovaa kun haluaa ja niin pyörät maassa tai pyörät ilmassa kun haluaa. Eli sitä pystyy jokainen säätämään oman taitotason, uskalluksen ja kuntotason mukaan. Eli jokaiselle sopiva taso ja sopivat radat löytyy myös ihan samalla tavalla kuin laskettelussa. Kun aloittaa lajin, niin bikeparkkiin voi mennä heti kun
pyörän peruskäsittelytaidot on hallussa ja varsinkin aloittelijalle suositeltavaa on se, että sä otat itsellesi valmennuksen ja siinä valmennuksen aikana se opettaja katsoo sun taitotasoa ja suosittelee sulle paikkoja, ratoja, mitä sun kannattaa siellä ajella. Niin silloin se on kivaa ja turvallista jokaiselle. Bike Parkin varusteet, ne riippuu tietysti vähän ajajasta, mutta itselläni taas jos lähdetään ylhäältä päin, niin full face kypärä, yläkehossa on tämmöinen panssaripaita ja kyynärsuojat, polvisuojat, ajokengät, ajohanskat ja tietysti kypärässä lasit. Ja vaatetus on sitten pyöräilyyn soveltuva. No, Bike Parkin pyörätarve, itse olen ajanut siellä myös jäykkäperällä, mutta kaikista miellyttävintä se on kyllä täysjoustopyörällä. Siihen sopii enduropyörä tai sitten ihan alamäkiajoon suunniteltu DH-pyörä. Oma pyörä, millä Bike Parkissa ajelen, on Kona Process 134 ja se ei ole enduropyörä, se on trailpyörä, mutta sillä mä oon pärjännyt ihan kivasti ja ollut tosi kivoja ajopäiviä. Maastopyöräilyn kalleus lajina niin riippuu taas harrastajasta. Rahaa saa käyttää niin paljon kuin kukin haluaa, mutta ei ole kallis. Suurin sijoitus on tietysti se pyörä ja sen jälkeenhän kaikki on ilmasta. Pyörän hankinnassa kannattaa mun mielestä päätyä riittävän laadukkaaseen pyörään, jotta ajo on niin kuin mukavaa ja turvallista. Ja silloin varmaan semmoinen 1500 euroa, 2500 on niin kuin haitari, millä pääsee jo niin kuin tosi miellyttävään kokemukseen. Sen tyyppisessä ajossa ainakin, mitä itse tykkään tehdä. Maastopyöräilyyn liittyvät unelmat olisi tietysti jonain päivänä päästä Whistleriin. Hieno kokemus olisi varmasti myös Alppien vaikka Leogang ja tämmöinen kotimaassa toteutettava haave olisi tämmöinen matkailuväni, mihin saisi pyörät mukaan, missä pystyisi majoittumaan ja kiertää vaikka Suomen bike-parkkeja. Minkä värinen pyörä sinulla on? Sininen. Minkä väriset polkimet sinulla on? Punaiset. Mitä haluaisit seuraavaksi oppia? Hyppimään. Paras asia, mitä olet oppinut? Ajamaan dropeista. Oletko kaatunut pyörällä? Lukuisia kertoja. Mikä on parasta pyöräilyssä? Haastaa itseään ja oppia uusia taitoja. Mikä on seuraava pyöräsi? Varmasti sähköpyörä. Mihin parkkiin haluat mennä seuraavaksi? Seuraavaksi menen sappeelle, mutta olisipa mahtavaa mennä Leogangiin. Mitä sanoja tosi pyöräilijän pitää tietää? Stoke! Shredding! Jup jup! Mitä sä toisit halunnut?